Ja Sirpa Lempiäinen. Ja nyt te olette tehnyt siis, jos oikein ymmärsin, niin te olette valinnut musiikin ja tehnyt oman koreografian. No kerros meille vähän, että minkälaista musiikkia me nyt kuulemme. No nyt kuullaan sitten ihan kotimaista vahvojen naisten musiikkia. Kaija K, Katri Helena. Sitten tulee Pete Parkkonen, Linda Lampenius. Varmaan arvaatte mikä kappale, pätkä. Ja sitten vielä Vesa-Matti Loiri. Kuinka tärkeää sulle on, että sä niinku harrastat tämmöistä, että niinku tanssit? Vai harrastat sitä? No kyllä harrastan tanssia. Ihan lavatansseista tällaiseenkin esiintymiseen ihan kivaa ja tosi tärkeää. Onko sulle tärkeää se, että sä oot mukana tämmöisessä uskollisuuden killassa? No juu, täällä on tosi mukavia naisia. Tervetuloa mukaan vaan. Onko se pelkästään naisten, vaikka naisvoimisteli, että eletään nyt kuitenkin tämmöisiä aikoja? Että jos mie niin haluan tulla. No ihan kaikenlaiset sukupuolet on tervetulleita. Kauan teidän on ollut mukana killassa? Apua, koskahan, ei ihan 17, 15 vuotta. Oletteko ennen esiintynyt täällä markkinoilla? En ole. Mutta osa on. Onko sulle ihan ensimmäinen kerta? No on. No, ei ole uskois, kun meillä on noin rentona, ei niinku jännitä ollenkaan. Annetaan jättiaplodeja heille ja laitetaan pelit soimaan ja naiset tanssimaan. Ja saa varmaan ryhtyä tanssiin. Elämällekin
uusi aamu. Ja kalpeena kuin haamu, nyt hotellissa yksin istuu Kalle Tappinen. Äkkä mullesti jaksoi, ne viulut vasta maksoi. Kas poissa oli lompakko ja myöskin tyttönen. Kalle Samma. Noituu Tappinen ja itseksensä tuuli. Kyllä varmaan Saaran harvaan kanssa Säkkijärven polkka olis tullut talvella. Oi karjambaa, oli vähän Kalle Sammaa. Noituu Tappinen ja itseksensä tuuli. Kyllä varmaan Saaran harvaan kanssa Säkkijärven polkka olis tullut talvella. Nyt aivan valtavat jättiappi. Jos ei sitä markkinamieltä ollut tätä ennen, niin nyt sitä on tosi paljon. Siis supernaisia ja kuumia ja sit kuitenkin kävi noin, että vähän karambaksi meni. Miltä se nyt tuntuu? Noin hyvältä tuntuu ja tässä tuli nyt teille oikein hyvät saaristomarkkinat. Terveiset. Viihtykää, nauttikaa, mutta pitäkää varanne. Tää voi käydä näin kuin Kalle Tappiselle vai mitä? No, siitä voi olla jollain kokemusta siellä, että olkaa tosissaan varovaisia. Ja vielä mahtiaplodit heille ja kerro 5:30 vietetään sitten markkinoiden avajaisia. Upea naisryhmä. Hattu päästä.